Teemu Nurmi, Jyppiä vastaan rikoit 300 tehdyn pisteen rajan. Siihen mahtuu aika paljon pelejä ja hikipisaroita, niin miltä tuommoinen rajapyykki tuntuu? No hieno homma, että jo kuulin itsekin vasta jälkikäteen, mutta hienoja hommia, että varmaan sitä vielä vähän vanhempana, niin muistelee ilolla. Nyt on sulla muutenkin aika kova vauhti päällä ja oot jo top 10 pistepörssissä, 27 pistettä kasassa ja tehoja tulee, niin miltä oman pelaaminen tässä vaiheessa kautta tuntuu nyt? No ihan hyvältä, että vieläkin on vaihtelevaa, mutta koko ajan koitetaan parantaa, että ei mitään, että ihan hyvältä nyt tuntuu. Ja kaiken muun hyvän lisäksi, niin olette vielä viime aikoina tuon Roy Markin Maran kanssa innostunut oikein kunnolla tekemään maaleja. Näinkö se vaan on, että kokeneet pelaajat vetreytyy, mitä pidemmälle kausi menee? No näistä ainakin toivotaan aina, että koitetaan vetreytyä aina kevättä kohti. Neljäs paikallispeli edessä. Millaisia fiiliksiä illasta ja millaista peliä povaat? Ei, varmaan tulee tiukkaa vääntöä. Sitä viimeksi oltiin, tarvittiin ulkona pelata silloin ja nyt on vähän eri puitteet taas meidän kotipeliin. Ei mitään, lähdetään vaan vääntämään kunnolla tänään. Onko ollut yhtään ajatuksessa, että tänään on myös mahdollista rikkoa vanha toi seuraennätys voittoputkessa? Ei ole nyt sellaisia mietityjä. Lähdetään vaan pelaamaan yhtä peliä ja koittaa pelata hyvä peli tänään. No, kerro kuitenkin sitten avaimet siihen voittoon, niin sehän riittää siihen uuteen seurannätykseen. No tehdään se klassikko, että tehdään yksi enemmän kuin kaveri.